Maria, tervetuloa tähän meidän toiseen osaan. Kiitoksia. Ihana olla edelleenkin täällä. Mun mielestä meille jäi vähän kesken se, kun sä kerroit siitä tilanteesta, missä ihminen oli niin kuin väärässä työtehtävässä, ainakin vähintäänkin sillä hetkellä, ja että miten te lähditte sitten sitä tilannetta ratkomaan. Ja jos mä vähän kiteytän, että mihin me päästiin, että siinä oli niin kuin, ohjaavina ajatuksina se, että on uskallettava nostaa kissa pöydälle, on uskallettava puhua asioista niiden oikeilla nimillä. Tietoisuus siitä, että tämän tyyppiset asiat herättää vaikeita tunteita ja niin kuin johtajana valmistautuminen siihen. Kolmas on sitten se, että tällaiset asiat vie aikaa. Mikä unohtuu? No tuossa ne oikeastaan on kiteytettynä kaikki. Toki sieltä tulee myös sitten semmoisia asioita, jos mä katson niin kuin esihenkilön näkökulmasta, joka käy niitä vaikeita keskusteluita ja pitää ottaa vastaan tunteet, että se vaatimustaso, sitten siellä tulee myös se, että on tietty, riippuen nyt millaisia keskusteluja käydään, niin tulee se työnantajan vastuut ja velvollisuudet ja niin kuin lakitekniset asiat ja kaikki, että tavallaan pitää ottaa myös huomioon, että miten asioita sanotetaan ja näin. Mutta se on ehkä semmoinen niin kuin eri asia sitten niistä tunteista, mutta se on ehkä semmoinen siinä mielessä merkityksellinen, että hyvä ymmärtää, millaisessa niin kuin kontekstissa se esihenkilö tai johtaja niitä keskusteluja käy, että kuinka monimuotoisesti sen täytyy osata ja pystyä ottaa huomioon eri asioita siinä hetkessä. Just niin. No mennään nyt ihan konkreettisesti. Joo. Kerro vähän, että miten tämän tyyppinen prosessi tyypillisesti menee, ja kerro mahdollisimman konkretian kautta, vaikka jonkun esimerkin. No mä otan semmoisen esimerkin, joka on ehkä sekoitus pari keisiä, niin lähtökohtaisestihan kun puhutaan nimenomaan siitä suorituksen johtamisesta nyt niin kuin yleensä, että on huomattu, että ei suoriutu töissään, tai sitten se työarki on muuttunut, koska maailmahan muuttuu koko ajan, osaamisen tarvitsee muuttua, ja jos ei esimerkiksi osaaminen pysy ajan tasalla ja näin, niin lähdetään keskustelemaan, ja silloinhan ensimmäinen steppi on se, että nimenomaan nostetaan kissa pöydälle. Mä keskustelen esimerkiksi sun kanssa siitä, että hei, että nyt ei ole mennyt, että mun näkövinkkelistä asiat ei ole mennyt niin kuin on sovittu tai mitä sulta on odotettu, ja varmasti on kerätty siis palautetta, pitää kerätä ennen tätä keskustelua ja lähteä keskustelemaan avoimesti. Ja tässä on nyt tärkeä se avoin keskustelu. Et nyt on tämmöisiä asioita huomattu, että sä et ole suoriutunut niin kuin mun näkövinkkelistä näistä asioista, ja tämä ei niin kuin ole ok. Eli se on myös tärkeää sanottaa se, että tämä ei ole jatkossa ok ja hyväksyttävää. Tai että tässä on niin kuin tapahtunut asioita, jota tässä työyhteisössä ei voi tapahtua. Tai että tämä työ ei etene. Koska aina jos joku on väärässä paikassa, se heijastuu väistämättä koko tiimiin, koko yksikköön, johtoon, joka paikkaan. Ja sitten kun lähdetään käymään, niin totta kai mun kokemuksen mukaan näissä keiseissä, niin useimmiten sieltä tulee hyökkäys. Ei pidä paikkaansa. Tai että kuka on käynyt sanoa jotain. Tai todella vahva semmoinen puolustusreaktio. Ja tässä kohtaa on ihan äärettömän tärkeää miettiä etukäteen se, että miksi se on odotettavaa, että sieltä tulee hyökkäys, tai sieltä tulee semmoinen vetäytyminen tai joku. Mutta mitä se ihminen käy päässänsä siinä hetkessä? Jos miettii, että joku tulee sanoa sulle, että sä et ole tehnyt työtäsi. Sieltä tulee pelko, sieltä tulee häpeä, että okei, mä en ole tehnyt työtä, mitä sitten tapahtuu? Saanko mä potkut? Mitä sitten tapahtuu? Miten mä voin parantaa? Ja sitten varsinkin, jos tulee semmoinen olo, että mä oon tehnyt kaikkeni, mutta se ei riitä. Että mä en ole riittävä. Ja nythän ei ole kyse siitä, että onko ihminen hyvä vai huono. Vaan ihminen ei ole siinä tehtävässä tehnyt niitä asioita, mitä siitä odotetaan. Okei, mennään sitten. Sitten kun tulee se, että miten niin ei pidä paikkaansa, ei ole kukaan puhunut, niin mitä se tarkoittaa sitten sulle siinä johtajan roolissa? Siinä kohtaa mä ajattelen sen niin, että pitää aidosti kuulla sitä ihmistä. On keisejä, jossa sitten on otettu niin, että okei, sä oot sitä mieltä, että tämä ei pidä paikkaansa. Sitten on lähdetty selvittämään lisää. Ja pääsääntöisesti on tausta tehty niin hyvin, että tiedetään, että se pitää paikkaansa. Mutta joskus myös johtajana on hyvä sanoa, että hei, sori, mä olin väärässä. Mä oon saanut väärää tietoa ja jatketaan eteenpäin. Oon pahoillani ja nyt katsotaan sitten, että varmasti
asiat hoituu. Okei, vielä konkreettinen. Eli nyt jos ajattelet, että meillä olisi ensimmäinen tämmöinen tilanne, ja mä hyökkään, ja totta kai varmaan siis se olohan on ihan kaoottinen, Kyllä. Että mitä helvettiä tapahtuu, niin mikä sulla on esimerkiksi sen ensimmäisen tapaamisen oma semmoinen tavoite? Mikä on hyvä lopputulos ensimmäisestä tapaamisesta, kun aletaan purkaa tällaista tilannetta? Siitä, että on saatu se asia käsiteltyä niin, että sitten kun tulee se hyökkäys, niin selkeästi minä pysyn asiassa. Koska jos meille tunteet lähtee niin kuin mylläämään siinä, niin se tuntuu varmasti siltä vastapuolelta välillä tosi kovalta ja ehkä kylmältäkin, mutta aidosti kuulee sen tunteen ja ottaa sen vastaan siinä hetkessä. Okei, sä tunnet sen tolla lailla, mutta mulla on nämä faktat tässä. Eli mennään hyvin asiaperusteisesti, koska se on se, minkä äärellä me ollaan kuitenkin loppuviimeen. Ja se on se, mitä pitää niin kuin saada tavallaan, se lopputulos täytyy sen ensimmäisen palaverin jälkeen olla se, että se ihminen on kuullut sen asian. Oli se siitä mitä tahansa mieltä. Eli tavallaan, ja sen jälkeen se laitetaan vielä kirjallisena, että sitten myös myöhemmin. Ja mikä on kaikkein tärkeintä on se, että sovitaan seuraava tapaaminen. Ja se, että jatketaan sitä keskustelua. Eikä niin, että okei, no tässä on tämä palaute, ja jatkas tästä sitten eteenpäin, vaan lähdetään oikeasti rakentamaan. Se on vasta ihan ensimmäinen pieni kivipalanen siinä kivimuurissa, mitä me rakennetaan, tai siinä kivijalassa. Lähdetään keskustelemaan. Ja sovitaan ne seuraavat stepit. Mitä tapahtuu seuraavaksi? Aina kerro konkreettisesti. Mitä tyypillisesti tapahtuu tapahtuu? Eli me käydään se keskustelu, että okei, seuraavaksi otetaan uusi keskustelu. Sä ehdit nyt palastella ja pureskella näitä. Jos tässä on jotain, mikä on väärin, niin käydään totta kai sitäkin keskustelua. Mutta sitten mietitään, että miten tästä eteenpäin. Mitkä on ne toimenpiteet? Ihan konkreettiset toimenpiteet, jos hypätään siihen seuraavaan. Ollaan hetki niin kuin huohdettu ja tullaan uuteen keskusteluun. Sitten ruvetaan katsomaan, että okei, mitä oltiin tavoiteltu? Ja miksi niihin ei ole päästy? Ja onko jotain konkretiaa? Esimerkiksi hyvä esimerkki on, tämä on nyt vuosien takaa, mutta maailma muuttuu ja esimerkiksi me puhutaan Microsoft-maailmasta, jossa on englannin kieli. Suoritetaan sertifikaatteja englannin kieleen. Jos et sä osaa englantia, niin sä et pääse sertifikaatista läpi. Niin tämmönen, sen myöntäminen, että mä en osaa englantia, mä en pääse tästä läpi, voi olla iso kynnys. Mutta se on aktuaali ongelma. Kyllä. Ja silloinhan, kun näihin päästään käsiksi, niin niitä voidaan lähteä purkaamaan, että okei, mitä me voidaan tehdä asialla. Eli silloinhan siinä niin kuin parhaimmillaan pystytään myös, jos se tilanne on tarpeeksi turvallinen, niin ihminen pystyy myös sanottaa jotain sellaisia pelkoja, jotain häpeää liittyen nyt vaikka englannin kielen taitoon tai mihin tahansa, jotka on ehkä estänyt sitä työntekoa. Kyllä, ja se häpeä voi tulla tosi syvältä, pidemmältä, että se ei ole sen hetken ongelma ja haaste, mutta ennen kuin me saadaan se turvallinen, niin siinä saattaa mennä 3-4 tapaamista. Just ennen kuin me ollaan, että me ei voida olettaa, että ekalla kerralla kerrotaan ja seuraavalla kerralla on turvassa ja ruvetaan ratkomaan, vaan se menee todella pienissä paloissa, se riippuu todella paljon ihmisistä. Välillä ihmiset tekee sitten ratkaisuja, että ne on 3. kerralla sitten toteaa, että tämä on ihan paska työpaikka, että minäpä vaihdan työpaikkaa. Eli kyllähän näitäkin tulee, ja on tullutkin ihan konkreettisestikin, että todettu, että no ei tämä ole mun paikka, heippa. Tai sitten on päästy keskustelemalla, löydetty. No esimerkiksi meillä tällä hetkellä niin paljon sisäisesti löytyy erilaisia tehtäviä. Ne on löydetty semmoisia, joissa se ihminen on päästy oikeasti kukoistamaan ja löytänyt sen oman paikkansa. Tämä on ihan niin kuin realismia kyllä meillä. Eli silloin etsitään, että okei, mikä sulla on tärkeää? Mitä sä osaat? Ei lähdetä katsoa sitä, mitä sä et osaa, vaan siitä, että mitä sä osaat. Mikä motivoi sua? Ja taas tullaan siihen motivaatioon. Sä voit osata. Mä osaan varmasti pitsin nypläysen, mutta ei motivoi yhtään. Se on aivan liian nypräystä mulle, vaikka sen osaisikin niin kuin teknisesti. Mutta mikä motivoi? Ja sitten ruvetaan miettimään, että mikä se voisi olla se sun. Ja tässä tulee pakko sanoa nyt tähän, että tämähän on nyt, niin kuin, jos mä mietin pienyrittäjän, niin kuin ikään kuin näkökulmasta kuuntelen, niin eihän pienessä yrityksessä ole välttämättä tollaisia resursseja. Että niin. Jos ei tämä työtehtävä ihan lähde. Niin meillä on täällä paljon näitä muitakin työtehtäviä, joista voidaan lähteä räätälöimään. Joo, no nyt mä puhun ison pörssiyrityksen kannalta. Niin. Joo. Mutta sitten taas, jos me heitetään se niin päin, että mietitään jotain pienempää yritystä tai pienyritystä, niin siinä mun mielestä niin kuin, totta kai aina tulee kaikenlaista vastaan, mutta rekrytoinnissa selkeästi, mitä haetaan, mikä se sun työtehtävä. Mehän tehdään tätä ihan samaa, kun me rekrytoidaan tosi konkreettisesti. Tämä on sun arkipäivä.
Ja nämä on sun työtehtävät. Just niin. Motivoiko nämä, että molemmilla on selkeä niin kuin tieto siitä, mitä me tavoitellaan, mikä on se odotusarvo. Jokaisen motivaatio ja odotusarvo, kun ne kohtaa. Sittenhän se ihminen niin lentää. Että tämä on se isoin. Ja siellä on taas tulee ne tunteet, kun puhutaan motivaatiosta. Mikä inspiroi, mistä mä saan energiaa. Ja uskallat sä sanoa, että mä en saa energiaa mun työstä. Sä, Maria, upeasti sanotat sitä prosessia ja jotenkin sitä tilaa, miltä se tuntuu silloin, kun se oma tunnesäätely kantaa. Et jos mä mietin itse psykoterapeuttina tai valmentajana tai mentorointina, niin alkaa olla niinku kilometrejä niin paljon takana, että mä oon jo tottunut ottamaan vastaan esimerkiksi psykoterapiassa asiakkaiden vaikeita vastatunteita. Miltä se tuntuu, kun asiakas aloittaa kaikilla sillä, millä mä oon tehnyt väärin, tai miten mä oon paska psykoterapeutti, tai miten mä oon paska tässä omassa työssäni, ja sieltä tulee niin kuin vaikeita vastatunteita. Ja jos mä ajattelen itteeni silloin työuran alussa, niin se mitä mussa tapahtui oli se, että mä menin ihan pois tolaltani. Että se oli niin kuin liian kivuliasta kuulla sitä niin rajun kuulosta kritiikkiä, varsinkin silloin, kun se jotenkin musta tuntui, että ei toi ole ihan reilua. Että nyt tämä ei niin kuin tunnu reilulta mulle. Ja samanaikaisesti kannatella sitä ammatillista vastuuta, että nyt ei ole mun paikka alkaa puolustautumaan, että tämä ei ole reilua tai tämä on kohtuutonta vai mitään, vaan kannatella parhaani mukaan sitä tilaa. Ja sitten jos mä mietin, että mitä se on näkynyt omassa työnohjauksessa, niin sehän on näyttänyt, että sitten siellä on tullut häpeä ja mä oon ihan paska ja ei musta ole mihinkään ja en mä pysty, että tämä on liian vaikeaa ja raskasta tämä työ. Ja sitten kun on kilometrejä takana, niin siihen pystyy. Mutta nyt sitten, miten sitten, kun johtajana saat sellaisissa tilanteissa, missä ei ole sitä esihenkilöyttä, siinä sitä esihenkilön roolin, johtajaroolin tuomaa myös niin kuin direktiivistä vastuuta ottaa tiettyjä keskusteluja puheeksi ja näin. Eli esimerkiksi jos puhutaan niin kuin kollegiaalisesta tasosta, esimerkiksi johtoryhmätyöskentelystä, niin mikä siinä eroaa niin kuin kissojen pöydälle ottamisessa? No kyllähän siinä ei pitäisi olla mitään eroa tietenkään, mutta kyllä mä niinku tunnistan sen, että niin kuin näistä nyt puhuttiin tästä vaikeasta keskustelusta, niin siihen on tullut semmoinen tietty prosessi, ja kun sitä on käynyt, niin se on sillä lailla helppo. Ne ei koskaan helppoja, mutta se kuitenkin oma tunnesäätely säilyy. Mutta kyllä sitten taas esimerkiksi, se ei nyt ollut ihan suoraan kollegataso, mutta on kokenut niin kuin todella epäreilun hyökkäyksen niin, että on saanut semmoista palautetta, joka oli mun mielestä epäreilua tämmöiseltä henkilöltä, joka oli meiltä lähtenyt. Ja se tuotiin sitten mulle tiedoksi yhdessä palaverissa, joka oli sitten, niin kuin, ei ollut kollegiaalinen, mutta oli niin kuin ylempää. Niin kyllä mä siinä tunnistin semmoisen niin kuin todella oman haavoittuvuuden ja todella semmoisen, niin kuin just tämän, mitä sä puhut, onnistumisen kokemuksen. Ja se oli niin raju, että se siis jättää vieläkin tuntuu siltä, että sen kyllä muistaa. Se on ehkä semmoinen lähin, missä on ollut niinku tosi rajussa, että tuli todella niinku ihan suoraan niinku minuun henkilökohtaisesti kohdistuvia syytöksiä, mihin ei voinut puolustautua, koska sitä henkilöä mä en voinut käydä sitä keskustelua. Eli se on yksi niinku semmoinen. Toinen on nämä johtoryhmät. Meillä on aika niinku asiakeskeiset johtoryhmät. Eli siinä mielessähän on helppoa, kun ollaan asioissa, niin siellä silloin asiat kantaa. Et se on ollut siinä mielessä tässä nykyisessä. Toki on ollut johtoryhmiä, jossa on ollut, missä ei ole voinut sanoa. Ja just puhuttiin itse asiassa edellisessä podcastissa siihen, että näkyy naamasta. Joo. Niin sehän on sitten se, että kun sä joudut tukahduttamaan sen, sä tiedät asioita ja sä niinku koet niitä ja tunnet, niin sä et voi kuitenkaan tuoda niitä. Ja mulla on ollut mun uralla yksi isoimpia haasteita on ollut se, että mulla on aika vahva intuitio. Mä tunnen ja niin kuin energioita ja mä tunnen sitä, että okei, mä tiedän, että tämä menee päin seiniin. Ja mä oon aika nopea. Sitten jos mä sanon, että nyt musta tuntuu, että nyt tämä ei mene ok. Niin ilman, että mulla on ollut todistusaineistoa. Esimerkiksi siis joku suunnitelma. Esimerkiksi suunnitelma. Mä näen, että liiketoiminnassa, okei, nyt niin kuin pikkuhiljaa näyttää siltä, että tämä liiketoiminta, tai projekti, että nyt näyttää siltä, että menee tosi hyvin, kaikki luvut näyttää hyvältä. Ja
sitten sieltä tulee semmoisia pieniä signaaleja ihmisistä, ja tulee semmoisia vibeseja ja pieniä juttuja, että se kokemus ja se intuitio ja se kaikki sanoo mulle, että hei, koht rysähtää. Just niin, eli hiljaiset merkit. Hiljaiset merkit kertoo. Niin siinä kohtaa, kun tällaisen on jossain kohtaa nostanut, että hei, tää ei ole ok. Ei, kun kaikki näyttää hyvältä. Mutta no, kun ei ole ok, että nyt meidän täytyy niin kuin, toimia. Niin ennen kuin mä oon pystynyt sen lukujen valossa Exceleillä myöten niin kuin, lukuja näyttämään, että hei, tässä on tää virhe, niin kukaan ei usko. Eli tavallaan sen tyyppistä niin kuin vähän sellaista uskottavuusongelmaa on, tai semmoista uskottavuushaastetta. Ja sen mä oon kokenut semmoisena aika merkityksellisenä itselle, ja sitä oli aika pitkään. Että siinä täytyy tosi paljon todistella, että mä oon oikeassa, että mä tiedän, ennen kuin sitten ihmiset totta kai on sitten kokenut, okei, kun toi sanoo jotain, niin se tarkoittaa sitä, ja sitten sitä kannattaa kuunnella. Että vaan tämän tyyppinen uskottavuus on ollut aika pitkän tien päässä. Ja se tunne siitä, kun sä tiedät, sä niin kuin näet, mä näen korvallakin, että toi menee metsään, ja sä et sit viiti enää sanoa, koska sua ei kuitenkaan uskota. Tää on niin siistiä, koska nythän sä sanotaan, siis englanniksi on niin ihana käsite kuin relational maturity, mutta mikä se nyt olisi suomeksi? Suhteessa olemisen maturiteetti tai niin, joku tällainen näin. Tai sitten jos me puhutaan niin kuin tunnetaidoista, tunneälykkyydessä, suhteessa olemisen taidoista, niin kuulostaa siltä, että itse asiassa se, mitä sä nyt kutsuit intuitioksi, niin mulle se kuulostaa siltä, että kun se kyky lukea sitä tunnekenttää kehittyy, eli niitä ihmisten pieniä fiiliksiä, pieniä katseita, pieniä jotain vetäytymisiä, mitä ne ikinä onkin, niin nehän on informaatiota. Ne on dataa. Ne on. Ja se datan lukutaito tällä tasolla kehittyy oman tunnetason itsetuntemuksen kautta. Ja sitä kautta me pystytään alkaa lukea sitä tunnekenttää. Ja se ei ole mitään mystistä, vaan se on vaan sitä, että me pystytään tunnistamaan lukemaan niitä hiljaisia merkkejä, jotka sitten näkyy ehkä sitten 1-2 kuukauden päästä siellä Excelissäkin. Niin, mutta se näkyy 2 kuukauden kuluttua Excelissä, mutta siinä kohtaa se on jo rysähtänyt. Et kun niitä lukee ja näkee, niin ehtii korjata. Ja tässä on se juttu. Niin tässä on se juttu. Eli sitten kun puhutaan sitä, että minkä takia johtajan tarvitsisi kehittää tunnetaitoja? Minkä takia johtajan tarvitsisi kehittää sitä suhteessa olemisen maturiteettia? Niin se ei ole vaan sen takia, että ok, sit meillä on kaikilla kivempaa. Ja sitten keskustelee keskenään paremmin. Joo, se ei ole vaan se, vaan se on myös kyky nähdä, että mitä on tapahtumassa ja virittäytyä sille, että tämä on niin siistiä. Okei. No, nyt sitten mennään siihen 3. kasvun paikkaan. Joo. Niin jos siellä on joku kuuntelija nyt, että mitä hittoa, että tehän sanoitte siinä ensimmäisessä, että te käytte 3, no niin me sanottiin, mutta sitten se karkas se mopo, niin nyt me vasta tässä toisessa sitten käydään tämä 3. Niin sä laitoit mulle viestiä, että 3. löytyy töistä ja niistä mahdollisuuksista, joissa on saanut luottamuksen täyttää siinä hetkessä oman osaamisen ylittävät saappaat. Joo. Ja tämä on semmoinen, mikä on mun mielestä johtajan yksi tärkein ominaisuus myös. Ja mä oon ollut niinku ehkä etuoikeutettu siinä, että mulla on ollut semmoisia esimiehiä, jotka on joko heittänyt mut suohon ihan siksi, että kukaan ei sitä tehnyt, mutta mä haluan uskoa niin, että ne on myös nähnyt potentiaalia. Eli mulla on annettu niinku tehtäviä, jossa mä kasvan. Ihan niinku alusta saakka ja ehkä just se, niinku, milloin on kasvanut oikeasti johtajaksi, niin oli siellä IT-puolella. Mä olin projektipäällikkönä ja silloinen toimitusjohtaja sitten keräsi tiimiä tai johtoryhmäänsä ja kysyi, että haluatko tulla? Haluatko tulla? Ja ihan sitten ehkä omaa rohkeuttani myös sanoa, että joo, tietämättä yhtään mihin hyppään. Eli myös se semmoinen oma rohkeus siitä, että kyllä mä pystyn. Ja mä uskon siihen, että jokainen pystyy kaikkeen siihen, mihin on motivaatio ja halu.
sä pystyt oppimaan, jos sä haluat. Ja nämä on ollut, mutta se johtajan rohkeus kannustaa ihmistä silloin, kun se ihminen ei ehkä näe itse sitä potentiaaliansa. Ja vähän niin kuin tönästä silleen, että kyllä susta siihen on, että me vaan. Niin tää on mun mielestä semmoinen, millä niin kuin, mikä on todella tärkeää. Ja se on myös se johtamisen helmi. Mulla on semmoinen oma kokemus tästä, kun mä oon itse ollut johtajana ja saanut tukea ihmisiä. Ja mun mielestä hienointa on silloin, kun ihmiset menee mun ohi ja onnistuu ja pääsee lentämään niillä urillaan. Et siinä mielessä, että esimerkiksi yksi mun tiimiläisistä, me tehtiin tosi hieno projekti mun yksikössä, ja sen projektin myötä se oppi asioita, jonka jälkeen hän pystyy hyppäämään toimitusjohtajaksi. Ja siis aivan huikeeta, että on pystynyt kannustamaan. Ja näitä on ollut mun polun varrelle. Mulla on aika niin kuin vauhdikas ura, mutta ilman näitä uskaltavia esimiehiä ei olisi kyllä ura ollut näin vauhdikas. Enkä olisi oppinut näin paljon. Mutta se vaatii myös hirveästi itseltä työtä. Kummassa roolissa? Siinä roolissa, no molemmissa. Jos otetaan sitä kautta, että kun hyppää rooliin, missä täyttää liian isot saappaat, yrittää täyttää, niin se vaatii todella paljon oppimista ja työtä, eihän se ilmaiseksi tule. Mutta sitten taas toisaalta, jos katsoo sieltä johtajan puolelta, niin se vaatii riskinottoa. Kyllä. Koska se ihminen ei välttämättä sitten täytäkään niitä saappaita. Ja mitä sitten? Ja oman kokemuksen mukaan, niin kun on näitä rohkaisuja ollut, niin suurin osa täyttää ne saappaat. Mutta sitten jos tulee näitä, että se osaaminen ei sitten olekaan riittävää, tai sitten se oppiminen ei ole riittävän niin kuin nopeata, tai se ei vaan yksinkertaisesti mätsää se rooli, niin sitten pitää olla rohkea myös tekemään valintoja. Ja samalla lailla kun itse hyppää uusiin isoihin saappaisiin, niin täytyisi olla ja täytyy olla rohkeus sanoa, että hei nyt tämä on liian iso. Eli meillä kulkee selkeästi joku punainen loimilanka niin kuin siinä kissan pöydällä. Nostamisessa kyllä, pöydälle. Pitää olla rehellinen itselle ja pitää olla rehellinen muille. Ja taas mä puhun siitä motivaatiosta. Pitää tunnistaa se oma motivaatio. Ja se pitäisi auttaa ihmisiä tunnistaa ne motivaatiot. Miksi mä oon töissä? Mikä se palo on? Ja taas kissa pöydälle. Mutta tää on vaikea. Toi on mun mielestä semmoinen yksi ydin. Että kuinka, ja mä sanon, että se on mullekin ihan sairaan vaikeeta. Kuinka sä uskallat sanoa esimerkiksi sun esimiehelle, mä oon ihan väärässä tehtävässä. Niin. En mä osaa tätä. Tai mä tarviin apua. Kuinka moni suomalainen tai kuka sanoo, mä tarviin apua, mä en onnistu tässä nyt. Niin tämän häpeän purkaminen on mun mielestä yksi keskeinen asia. Kyllä. Ja totta kai silloin, kun on johtajan roolissa, niin pystyy sillä omalla esimerkillä vaikuttaa ihan älyttömästi. Kyllä. Mä haluan vielä vähän palata tuohon taaksepäin siihen, että uskaltaa kannustaa ja uskaltaa tulla kannustetuksi, niin taas tästä tällaisesta niin kuin yrittäjyyden näkökulmasta, mistä mä itse katson nykyään ihan tosi paljon asioita ja tietenkin pienyrittäjyyden näkökulmasta, niin tuosta samasta tematiikasta käsin on ollut valtavan tärkeää, että mä tein ehkä 2 vuotta sitten sellaisen tietoisen päätöksen, että mä alan hakemaan tietoisesti ympärilleni niitä vahvoja naisia. Niin kuin sellaista ympäröimään itseäni vahvoilla yrittäjänaisilla, ketkä uskoo muhun ja kehen mä voin uskoa. Ja sillä on ollut ihan valtava vaikutus siis ihan liiketoimintaan ja oman toiminnan kehittymiseen sillä tietoisella valinnalla, että minkälaisilla ihmisillä mä ympäröin itteni. Niin nyt kun mä tiedän, että meitä on myös kuuntelemassa niin kuin muita yrittäjiä, niin mä ajattelen, että se on arvokasta, että me uskalletaan niin kuin ottaa se askel, että tämä on se porukka, kehen mä haluan kuulua. Jolta sit saa just tota tukea, että mene vaan, totta kai, kyllä sä pärjäät, kasva. Ja sitten nyt mä mokasin, nyt tää ei myy, nyt tässä tapahtuu jotain. Ja yhtä lailla siellä on se porukka, joka sanoo, että hei, mä otan koppi, mä kuulen sua. Niin taas niin kuin, ihan täysin sama tematiikka, vähän eri systeeminen tilanne. Kyllä, ja toi on itse asiassa mielenkiintoinen, koska jos mietitään, että me ollaan töissä, siis tämmöisessä isossa yrityksessä,
niin kun mä puhun siitä motivaatiosta ja taas puhun niistä ihmisistä ja siitä mistä kukakin syttyy energiasta, niin kun sä luot ympärillöstä esimerkiksi niin naisverkostoa, niin sähän valikoit niitä ihmisiä. Nimenomaan. Nyt sitten kun mietitään, että tulee johtajaksi yritykseen, jossa sulla on valmis tiimi, niin mitä sä sitten teet? Ja sit sä rupeat johtamaan sitä tiimiä siihen suuntaan, mitä sulta odotetaan, eli tulosta. Mehän puhutaan rahasta koko ajan. Niin mitä sä siinä teet? Ja ihan konkreettisesti. Mun neuvo kaikille, myös mun omille tyypeille, meidän johtoryhmäläisille, kun tehdään asioita, mietitään tiimejä, niin jokainen tiimi pitäisi olla semmoinen, että se dynamiikka toimii. Koska jos siellä on yksikin, joka ei toimi, niin se hajottaa sitä tiimiä. Eli nyt kun sä haet niitä valikoit ja tiedät, kenen kanssa haluat olla, niin samalla lailla meidän pitäisi muodostaa niitä tiimejä. Taas me tullaan siihen, että onko se ihminen oikeassa paikassa? Onko se ihminen oikeassa tiimissä? Täyttääkö se sen tiimin oman osansa siitä tiimistä? Ja nyt voidaan puhua niin kuin vuorovaikutuksesta, onko se saman henkinen, onko se saman energinen. Ja vuorovaikutuksessa ja tästä energiasta, niin mitä monimuotoisempaa, sen monipuolisempaa. Sitten taas ei haeta samankaltaisia, vaan monimuotoisia. Hei, kerro tuosta joku konkreettinen esimerkki, että tuosta monimuotoisuudesta ja sen hyödystähän puhutaan paljon. Ja se on niin innostavaa, koska jos sitten katsoo luontoa, mitä mä ajattelen, että luonto on mieletön, mitä me hyödynnetään aivan liian vähän niin kuin sellaisena ajattelukokemuskumppanuutena, että miten luonto systeemisesti rakentuu. Luontohan on massiivisen monimuotoinen. Mitä monimuotoisempi se organismi on, niin sitä elinvoimaisempi. Niin kerro tuosta niin konkreettisesti, että mitä se näyttää esimerkiksi teidän tiimeissä, että mitä monimuotoisempi, sitä parempi. No siis monimuotoisuus tulee siitä, että pitää olla eri puolilta erilaisia ideoita esimerkiksi. Jos me ollaan kaikki samanlaisia, niin me mennään sillä samalla mindsetillä, me tehdään kaikki samaa asiaa, niin mehän ei kasveta, me ei tule uusia ideoita, me ei nähdä eteenpäin asioita. Eli täytyy olla niin kuin, erilaisilta näkökulmilta, koska liiketoimintahan on tosi monimuotoista ja kompleksista. Ja nykypäivän, kun maailmakin muuttuu koko ajan, niin jos ei siellä ole ketään, joka ymmärtää maailmanmuutosta, niin sehän jää paikalleen. Mutta tässä tulee sellainen dilemma, mitä mä huomaan johtajissa, niin on hirveän helppo johtaa samankaltaisia. No niin. Mutta mun täytyy sanoa ihan faktisesti, että musta on niin siistiä johtaa monimuotoista, koska se haastaa mua johtajana myös. Koska mä joudun menee koko ajan siihen itseeni ja siihen, että okei, tää ei olekaan mulle tuttua. Mä oon koko ajan menee siihen pois siltä tutulta, ehkä epämukavuusalueelle, ei nyt ehkä sillä lailla, mutta siitä tuttuudesta. Mä opin koko ajan uutta niistä ihmisistä. Mulla on ihan huikea tiimi, meillä on aivan huikea porukka. Siellä on kaikenlaisia ihmisiä. Ja jokainen saa olla sellainen kuin mitä hän on. Eli se on myös monimuotoista. Kyllä. Et ei yritetä saada kaikkia samanlaiseen muottiin, että me ollaan tietynlainen ja kaikkien täytyy toimia. Totta kai yritys on tietynlainen, mutta sinne sisään mahtuu erilaisuutta ihan valtavasti. No kerro vielä konkreettisesti sitä, että okei, kerro joku esimerkki, että missä se monimuotoisuus haastaa. No monimuotoisuushan on rikkaus, mutta se haastaa toki. Mä mietin sitä, että kyllähän niin kuin mun ajatuksissa monimuotoisuus haastaa kyllä siinä johtamistehtävässä. Se on niin kuin sanottu, monimuotoisuus tuo tosi paljon uusia ideoita ja näkökulmia, ja niitä me siis tarvitaan ihan pelkästään siksi, että me ylipäänsä ollaan tässä maailmassa mukana ja näin. Me tarvitaan erilaisia ikäryhmiä, me tarvitaan eri rotuja, eri niin kuin kansallisuuksia erilaista, mutta täytyy sanoa, että sitten kun tulee hyvin itsestään niin kuin minusta erilainen ihminen johdettavaksi, esimerkiksi niin, että sä puhuit jossain kohtaa, en muista oliko se edellisessä jaksossa vai tässä jaksossa sitä, että naiset yleensä niin kuin ehkä enemmän vetäytyy. Jos tulee semmoinen henkilö, joka on hyvin niin kuin röyhkeä, ja usein tämmöiset, jotka on niin kuin oikeasti haasteellisia johdettavia, vaikka se olisi monimuotoinen tiimi, niin ne tulee annettuna. Sähän harvoin valitset itsellesi semmoista, joka on hyvin ylitse kävelevä tai röyhkeä, mutta tulee annettuna, niin semmoinen hyvin röyhkeä henkilö, joka niin kuin ylitse ajaa, niin mä oon kokenut sen aika haastavana, koska mulla on ollut vahvasti semmoinen tunne, että okei, niin kuin mä pienennän sit itteni. Eli se dynamiikka
että mä en lähde vastahyökkäämään, Just vaan että vaan siinä kohtaa on tullut. Ja se, että onko se huono vai hyvä se toinen ihminen, niin siitähän ei ole taaskaan kyse. Vaan kyse on siitä, että miltä minusta tuntuu olla vuorovaikutuksessa tämän tyyppisen henkilön kanssa. No miltä kanssa. sinusta tuntuu? No minusta tuntuu siltä, että tavallaan mulla tulee semmoinen olo, että hän on röyhkeä, ylimielinen ja se, että mun täytyisi puolustautua. Mutta sitten taas aina kun mä ajattelen niin, että johtajana, niin ei mun tavoite eikä tarkoitus ei ole tuoda sitä, niin kuin, mä en ole semmoinen johtaja, että mä tuon silleen, no minäpä johdan ja tuun silleen, kävelen yli tai haluan ylhäältä johtaa, vaan haen aina sen niin kuin tasavertaisuuden tai sen vertaisuuden ylipäänsä. Niin tämmöisessä tapauksessa on niin kuin järjettömän haastavaa, kun toinen ei halua olla vertainen. Just niin. Niin silloin on äärettömän vaikeaa. Ja kyllä mulla on kokemuksia muutamasta tällaisesta ja silloin se on usein mennyt niin, että sitten kun mä oon lähtenyt haastamaan häntä ja ottanut voimaa, niin hän ottaa voimaa ylempään. Hän menee luultavasti mun pomolle puhumaan. Niin. Eli tavallaan tämä on se dynamiikka, joka haastaa tällaisessa monimuotoisuudessa, kun on erilaisia ihmisiä ja kun me ollaan tosi erilaisia. Niin tämä on ollut mulle ehkä haastavin monimuodon malli. Sitten jos ollaan aidosti, rehellisesti vuorovaikutuksessa ja hyvin eri mieltä, niin se on taas ihan eri asia. Se on tosi helppoa, koska me ollaan rehellisesti molemmat siinä näin tasavertaisena ja me ollaan vaan hyvin eri mieltä asioista. Mutta silloin kun toisella on tarve ja silloin hän ei ole ehkä itsessään, hänellä on tarve olla enemmän ja hän ei halua olla tasavertainen. Tämä on musta niin, nyt me ollaan aivan spot on yhdessä teemassa, mistä sitten tehdään joskus oma jakso, koska mulle se näyttäytyy niin, että ihminen voi itse asiassa asemoitua 3 paikasta suhteessa toiseen. Paras paikka on se vertaisuus. Eli sellainen niin kuin melkein, niin kuin mä puhun sitä monesti pyhäksi vertaisuudeksi, koska mä ajattelen, että se on pyhä. Eli kokemus siitä, että riippumatta meidän asemarooleista, niin me ollaan vertaisia, mihin sä äsken viittasit. Ja sitten toinen paikka, mihin me mennään, on alemmuuden kokemus. Eli miten mä voin olla näin surkea, mä epäonnistun ja en mä ehkä osaa ja nyt mä en kyllä, nyt mulla ei ehkä ja nyt mä sitä ja nyt mä tätä. Ja sitten 3. paikka on ylemmyys, ylimielisyys, röyhkeys. Ja olennaistahan siinä on se, että tunne on sama, halveksunta. Eli silloin kun me mennään alemmuuteen, niin se halveksunta kääntyy itteen kohtaan. Ja silloin kun me mennään ylemmyyteen, niin se halveksunta kääntyy sitä toista ihmistä kohtaan. Ja mun hypoteesi on se, että meillä on massiivinen määrä osaamista. Puhutaan me sitten niin kuin terapiaosaamisesta tai pedagogisesta osaamisesta tai johtamisosaamisesta, miten me voidaan tukea ja kannustaa ihmisiä sieltä alemmuudesta ylöspäin. Kannustaa, kyllä sä pärjäät, sä osaat, haetaan sulle oikea positio, hyvin tästä menee, mitä sä tarvit. Koko valmentava johtamisen ajatteluhan on sitä. Niin, kyllä. Ja sitten meillä on uskomattoman vähän osaamista käsitellä ylemmyyttä, röyhkeyttä. Sitä, kun joku ihminen systemaattisesti asettuu toisten yläpuolelle. Ja miten me johdataan, miten me kohdataan sellainen ihminen. Niin tämä on aivan spot on. Ja mun mielestä tämä on sellainen teema, jos mä mietin meidän kasvuohjelmia tai valmennuksia tai mentorointeja, niin tämä on keskeisesti se suurin aihe, mikä nousee siellä näkyviin. Että mitä mä teen ihmisen kanssa, joka käyttäytyy tavalla tai toisella huonosti, asettumalla toisten yläpuolelle. Niin, ja sitten mä ajattelen sen myös niin, että tässä on niinku, oli se sitten niinku suhteessa, parisuhteessa tai missä tahansa, niin näitähän dynamiikkoja on. Mutta sitten kun me ollaan työpaikalla, niin meillä on kuitenkin, me ollaan aikuisten työpaikalla ja siellä täytyy olla tietyt säännöt ja rajat. Ja itse kun on näitä siis miettinyt tosi paljon, koska näitä aina välillä silloin tänne tulee, mä en itse asiassa tiedä, musta olisi mielenkiintoista jonkun miesjohtajan kanssa jutella siitä, että kohtaako he tällaista, koska mä oon kokenut, että tämä on ollut aina mies-naisasetelma. Nyt me ollaan niin ytimessä. Eli röyhkeys. Ai. Ja tämä on nyt sellainen tematiikka, että mä ajattelen, että jos sitä yksinkertaistaa, niin meillä on käytännössä 3 paikkaa, missä käsimme voidaan kohdata itsemme ja toiset ihmiset. Ensimmäinen on se vertaisuus, mihin sä oot viitannut monta kertaa. Ja sehän on sellainen kokemuksellinen tila, että riippumatta meidän asemarooleista, niin sä tunnistat, että me ollaan samaa. Me ollaan samanarvoisia.
Me ollaan samanvertaisia, me ollaan ihmisinä vertaisia toisillemme. Ja mun ajatus on se, että me voidaan käydä tosi vaikeita keskusteluja, käsitellä tosi vaikeita kissoja pöydillä niin kauan, kun se lähtee siitä pyhästä vertaisuudesta käsin. No sitten toinen kohta, mihin me mennään, on alemmuus. Eli se olo, että voi paska, nyt mä mokasin, en mä osaa, en mä riitä. Nyt mä tein ja ei musta ehkä ole ja en mä ehkä lähde ja ei tästä mitään tule. Jolloin me koetaan halveksuntaa itsemme kohtaan. Eli olennainen tunne on halveksunta. Ja silloin, kun se halveksunta meneekin muita ihmisiä päin, niin se muuttuu ylemmyydeksi ja röyhkeydeksi ja muiden yläpuolelle asettumiseksi. Ja se pointti on nyt siinä, että meillä on ihan hirveä määrä osaamista johtamisessa, psykoterapiassa, mentoroinnissa, valmentamisessa, että miten me autetaan ihmisiä sieltä alemmuudesta vertaisuuteen. Eli me kannustetaan ja mikä on sulle oikea paikka ja mitä sä tarvit, mä oon sun tukena. Koko valmentava johtaminen on ytimeltään sitä, eikö vaan? Että miten me nostetaan ihmisten itsetuntoa, että ne uskaltaa lähteä lentoon. Ja sitten meillä on aivan käsittämättömän vähän osaamista, että miten me autetaan ihmisiä, jotka menee sinne ylemmyyteen ja jotka menee ihan niin kuin päin päntiänään sinne ylemmyyteen, niin miten me silloin autetaan niitä ihmisiä alas siihen pyhään vertaisuuteen. Ja tämä on sellainen teema, että jos mietit, että yksi teema pitäisi valita, mistä johtamistyötä tekevät ihmiset puhuu uudelleen, niin on tämä. Miten mä johdan silloin, kun joku ihminen menee ylemmyyteen? Tai vielä vaikeampi on se, että miten mä toimin johtoryhmässä, koska mä koen, että mä tuun jatkuvasti kohdatuksi ylemmyydestä käsin. Mutta se onkin se on itse asiassa se on ehdottomasti haastavin. Ja se on jotenkin, se menee siihen itseen ja siihen, että mitä minä olen ja kuinka hyvä minä olen. Sehän menee puhtaasti siihen, että jos joku tulee kertoa, että mä oon paljon parempi kuin sä, ja niin kuin antaa sen ymmärryksen, vaikkei sitä sanottaisikaan, ja tulee sieltä ylemmyydestä, niin siinä on, mun mielestä siinä on niin kuin kaksi tapaa. Toinen hyökkää, toinen niin kuin lähtee alentaa itseensä. Kyllä, ja jos sä hyökkäät... Niin silloin, ja sitten jos sä hyökkäät, niin luultavasti katsotaan, että sä oot ihan niin kuin aivan asshole. Ja sitten jos sä lähdet niin kuin alentamaan itsesi, niin sehän painaa sua niin kauan, että sä oot jossain siis sehän ei lopu. Että tämähän on se juttu, että sä voit alentaa itseäsi loputtomasti, mutta se toinen ei lopeta. Ja mun kokemus tämmöisistä on se, että kun on ollut tiimissä näitä, niin yksinkertaisesti ne ei voi siinä tiimissä olla, koska ne ei osaa pelata tiimipeliä. Koska se tulee se ylemmyydestä käsin kaikkiin. Se ei ole vaan sehän ei ole henkilökohtaisesti välttämättä minuun, vaan se saattaa tulla kaikkiin muihinkin. Ja usein tämä on nyt mun pienellä otoksella, niin se kohdistuu myös sit muihin. Eli siinä mielessä, jos me rakennetaan monimuotoinen ja toimiva tiimi, niin siellä ei voi olla ylemmyyttä. Koska meidän täytyy olla aidosti vertaisia. Ja koko yksikön täytyy olla. Niin kuin mulla on 150 henkeä, niin mä ajattelen, että me ollaan kaikki pyhästi vertaisia, jolloin me voidaan toimia kaikki parhaalla mahdollisella tavalla. Toi on karu ajatus, että ei voi tehdä. Sittenhän on se kysymys, että miten me voidaan kehittää meidän osaamista, että me pystytään auttaa ihminen, joka menee sinne ylemmyyteen. Ja mä ajattelen, että välillä se onnistuu ja välillä ei. Että joskushan se ylemmyys lähtee niinku siitä sellaisesta, että se joku sisäinen häpeä on niin hirveä. Että se ylemmyys tulee niinku sen häpeän suojaksi. Ja silloin se on tavallaan helpompi. Että silloin vaan täytyy niinku tunnistaa se, että okei, että tästä on pystyttävä puhumaan. Tyypillisesti se, mitä silloin tapahtuu, on se, että se ihminen romahtaa sellaiseen ihan totaaliseen häpeäkuiluun. Ja sitten tunnistaa se, että sitten se muuttuu taas, että okei, sitten auttaa, että ei ole hätää. Että ei ole hätää tästä eteenpäin. Ja sitten on se puoli, mikä on musta vähemmän tunnistettu, että yhtä lailla on olemassa ihmisiä, jotka niinku on jo ehkä lapsesta asti oppinut, että sä oot parempi kuin muut.
Että se on siinä minä-kokemuksessa ja kuvassa, että sinä olet parempi kuin muut. Ja sitten taas tietenkin mä ajattelen psykoterapeuttina, että se on yksi traumatisoitumisen muoto. Kyllä. Että ihminen niin kuin syvästi kokee olevansa muiden yläpuolella. Ja josta niin kuin pelkistää, niin mä ajattelen, että silloin se, millä me voidaan auttaa, niin on vipuvarsi. Eli käytännössä itse asiassa se, mistä sä oot puhunut koko ajan. Eli hemmetin konkreettiseksi sen tekeminen, että tämä ei voi jatkua. Ja jos tämä jatkuu, niin silloin näitä ja näitä ja näitä seurauksia. Kyllä. Eli siinä on vipuvarsi, ja sittenhän parhaimmillaan on se, että ei hätää, mä voin auttaa, jos sä oot motivoitunut. Ja sitten toinen on se, että vipuvarsi voi olla negatiivinen tai positiivinen. Niin. Ja tässä tulee sitten taas, mä ajattelen sen, ihan samaa mieltä. Totta kai aina voi kehittyä, aina voi parantaa, aina voidaan auttaa, mutta me ollaan työpaikalla. Ja kuinka pitkälle me viedään se apu, mikä on työnantajan velvollisuus ja miten pitkälle ja kuinka se ihminen pystyy siinä esimerkiksi tämän tyyppinen, joka ylhäältä käsin tulee, niin kuinka hyvin mä esimerkiksi pystyn keskustelemaan hänen kanssa vaikeista asioista. Mä oon väärä rooli luultavasti keskustelemaan hänen kanssa näistä asioista. Niin, mä puhun niin kuin terapeutti. Sä puhut terapeuttina, sitten mä puhun niin kuin liiketoiminnan johtajan näkökulmasta, että työpaikka, aikuisten työpaikka, ja siellä se on vapaaehtoista olla siellä, ja jos se ei toimi, niin mä en myöskään voi käyttää niin kuin määrättömästi siihen aikaan. Ja totta kai aina autetaan, aina mietitään, että mihin tehtävään olisi sopivaa ja haetaan se. Ja luultavasti se löytyy sitten ehkä jostain toisesta tiimistä se, niin kuin, mihin on. Mutta tämäkin on aina hyvä miettiä, kun ollaan työkontekstissa. Ja sittenhän tuossa työkontekstissa totta kai riippuu, että minkä tyyppisessä tehtävissä tämä ihminen on. Kyllä. Mutta että sittenhän on mahdollisuus, että hei, että me voidaan tarjota sulle tällaista valmennusta. Totta kai. Ja sitten voi tulla taas joku Henriika sinne auttamaan. Ja sitten taas se on yksi kortti, mikä voidaan käyttää. Ja näinhän paljon, jos ihminen haluaa muuttua ja on vastaanottavainen. Mutta täytyy sanoa, että olen kohdannut myös ihmisen, joka oli mielestänsä loistava. Eikä ollut mitään vikaa, niin silloinhan me ei voida, koska me ei voida muuttaa muuta käytöstä kuin omaamme, ja me ei voida muuttaa kuin itseämme. Ja me voidaan tarjota, ja me tarjotaankin erilaisia, niin kuin just coachausta, uravalmennusta, tällä tyyppisiä juttuja. Itse asiassa kuulostaa, että me aletaan nyt, niin kuin, että me lopulta aletaan puhumaan niin kuin voimakkaan narsistisesta käyttämisestä lopulta. Joo. Ja silloinhan, niin kuin, jos me mennään sille tasolle, kun ajattelee, että ylemmyyskin on niin kuin janaa. Että todennäköisesti jokainen ihminen tunnistaa sen jossain määrin itsessään, että asettuu muiden yläpuolelle. Ja sitten jos me mennään janalla sinne tappiin, niin siellä on niin kuin voimakas narsistisuus ja makkiavellismi. Mutta että silloin mä ajattelen, että silloinhan ne on niin kuin erilaisia. On. Mutta niin kuin sanottu, johtajana löytää koko kirjon. Just kyllä, kun pidempään on eri tiimien kanssa, niin kyllä siellä ihmisyyden koko kirjo tulee kyllä vastaan. Niin tulee. Ja sen takia se on monimuotoista. Just niin. Vitsi, me päästiin kiinnostavaan kohtaan tässä lopuksi. Ihan tosi suuri kiitos. Kiitos, että sain tulla, ihan äärettömän tärkeitä ja makeita asioita. Ja kiitos, että kuuntelit. Kiitoksia. Heippa. Moi moi.